Janne tässä, terve. Pidi aiemmin Lapin työpaikkaliikunnalle luennon istumisesta ja fyysisestä passiivisuudesta, ja sieltä palautteesta nousi esille se, että kuuntelijat tykkäsivät, kun aikuisten liikkumisen suositus käytiin läpi konkreettisia esimerkkejä. Jos haluat kurkata kyseisen videon läpi, niin se löytyy tämän videon päästä suositelluista videoista. Mutta aletaanpa kahlaamaan läpi UKK-instituutin suositus aikuisten liikkumisesta. Suomalaisen liikkumisen suositus pohjautuu melko lailla Amerikassa 2018 tehtyihin liikuntasuosituksiin, ja linkki löytyy siitäkin tuolta alta. Kaiken pohjana on palauttava uni, ja sitä tulisi saada riittävästi. Jos yksi asia tästä ehdottomasti kannattaa ottaa kotiin matkaan, niin suosittelen aloittamaan tästä. Palauttavan unen aikana aivot jäsentää ajatuksiaan, tekee tallennustyötään sekä hyvä olohormonit alkavat latautua. Tällä on suuri merkitys esimerkiksi aistittuun kipuun. Lautenbacher kollegoineen selvitteli tätä asiaa 2006 vuonna tutkimuksessaan. He tekivät kirjallisuuskatsauksen pidemmältä pätkältä, ja useampi ihmisille sekä eläimille tehty tutkimus todisti, että unen puute sekä katkonainen uni lisää kivun herkkyyttä sekä haavoittuvuutta kivulle. Artikkelissa myös mainittiin, että pitkittyneessä tilanteessa saadaan haastavaa oravanpyörä aikaan, uniongelmat ja krooninen kipu, nämä syöttää toinen toisiaan. Hieman uudemmassa artikkelissa 2009 vuodelta Staffe kumppaneineen todisti, että unen vähyys lisää kivun herkistymistä, heikentää kivun voimakkuuden vähentymistä aistiradoissa sekä voimistaa aivojen tulkintaa kivun määrästä myös terveillä osallistujilla. Unen suhteen siis, kun heräät virkeänä, niin tiedät saavasi tarpeeksi palauttavaa unta. Taukoja kannattaa saada paikallaoloa aina kun vaan voit. Vuodet 1980-2000 oli merkittävät ihmiskunnan historiassa. Noiden vuosikymmenten aikana ensimmäistä kertaa kokonaisuudessaan istumista alkoi olla enemmän ihmisten arjessa verrattuna nukkumiseen. Tästä syystä kevyt liikuskelu on erittäin suositeltavaa, ja tällöin aktivoit lihaksia, vähennät kehosi kuormittumista sekä lisät tukea liikuntaelimistön hyvinvointia. Paikallaan oloa voi tauotella aktiivisuuteen ohjaavalla tuolilla tai seisomatyöpisteellä. Jos tähän aiheeseen liittyen haluat kurkata kirjallisuutta, niin tällöin oiva hakusana on sedentary. Sedentism tarkoittaa eloa yhdessä paikassa, ja sedentary tarkoittaa liikkumattomuutta. Kevyttä liikuskelua tulisi saada mahdollisimman usein. Jokainen arkipäivä askel kannattaa kotiaskareissa, kauppareissuissa ja muissa tavallisissa puuhissa. Tästä parhaan hyödyn saa veren sokeri- ja rasva-arvot, nivelet pysyy vetreinä, verenkierto pysyy vilkkaana jatkuvasti. Tässä myös kannattaa muistaa oma esimerkki jälkikasvulle. Kevyen liikuskelun, kun saa huomaamatta arjen toimintoihin, niin tuolla aktiivinen elämäntapa tarttuu ja sitä tulee uusi normaali tapa toimia. No nyt päästään sitten pureskelemaan vihdoin tätä vihreätä palkkia. Reipasta liikkumista tulisi olla 2,5 tuntia per viikko siten, että pystyt puhumaan hengästymisestä huolimatta. Tähän siis kelpaa kaikkia sydämesi sykettä nopeuttavaa liikkumista. Jos liikkuminen on selkeästi rasittavaa ja puhuminen on hankalaa hengästymisen takia, niin tämmöistä liikuntaa riittää tunti 15 minuuttia per viikko. Jompikumpi pitäisi kuitenkin suositusten mukaan tulla viikkotasolla täyteen, ja ylimääräinenkään ei ollenkaan ole pahasta. Itse tätä taklaan sitten, että työmatkapyöräilyä tulee 3-4 päivänä viikossa 30 minuuttia yhteen suuntaan, eli noin 10 kilsaa. Maanantajat ovat sen verran kimuranttia päiviä, että työpäivän jälkeen pitää olla sen verran sukkelaa sählykentillä, että tuolla logistiikan kannalta on pakko mennä töihin autolla, mutta työpäivän jälkeen tulee sitten sitä reippaamaan intensiteetin harjoittelua, se täystunteroinen. Kesäisin minut löytää useimmiten jalkapallokentiltä, ja talvisin tuo sähly on erittäin mielekäs liikuntalaji. Jos iltaisin ei sen suurempia pelailuja tule, niin tuolla on pääsääntöinen liikkumismuoto töihin on se pyörä. Ainakin Oulun alueella on sen verran hyvät pyöräverkostot, joten jos työmatkasi on alle 8 kilsaa ja haluat sen helpon arkiliikunnan työmatkaliikunnan kautta, niin suosittelen kurkkaamaan työmatkapyöräilystä tehty video. Ensimmäisessä videossa käydään läpi yleisesti ottaen enemmän pyörävalintaa ja liikkumiseen liittyviä kuvioita, ja jälkimmäisessä talviversiossa käydään läpi vaaditusta talvipakkasi. Viimeisenä sitten lihaskunto ja liikehallinta. Tässä suositeltavaa olisi kuormittaa suuria lihasryhmiä sekä haastaa tasapainoa tavallista enemmän. Tähän voisi sopia näppärästi kotona tehtävät jumpat tai muut mielekkäät sinulle sopivat liikkumismuodot.
Lihaskuntoa ja liikehallintaa ylläpitävä harjoittelija tulisi tulla suositusten mukaan 2 kertaa viikossa. Itse taklaan tätä kamppailulajeilla, joissa tulee reenien yhteydessä lihaskuntaharjoittelua, uusien liikemallien oppimista sekä tasapainon reeniä. Jujutsu on sen verran monipuolinen laji, että siellä reenatessa paikat pysyy auki ja kun osaa mukavasti tulla mattoon ja turvallisesti, niin tuolloin heittoreenien jälkeen ei ole semmoinen fiilis niin kuin olisi kuivausrummussa käynyt pyörimässä. Jos olet käydä kurkkaamassa seuran sivustoja, niin se linkki löytyy tuolta alla olevista linkkeistä myöskin. Kun saat liikuntasuosituksen kuviot näppärästi alkuun, niin lyhyellä aikavälillä mieliala kohentuu, ajatukset terävöityy, stressi vähentyy ja nukut paremmin. Liikunta ennaltaehkäisee, hoitaa ja kuntouttaa monia sairauksia. Tärkeää on kuitenkin se, että sinä saat liikuttua omalla tavallasi joka päivä. Jos tykkäsit sisällöstä, tökkää peukku pystyyn, tilaamalla kanavan saat muistutuksen uusista videoista ja jaa ihmeessä tämä tarvittaessa myöskin tutuillesi. Kiitoksia ajastasi ja nähdään seuraavassa videossa.